Hello pitkästä aikaa. Sen verran kurkku kipeä, että täällä on viestiä tulossa. Eilen nousi ainakin nimi Teemu. Sitten tuli, että numero 8. Mä mietin, että onko hän 8-vuotias. Mutta sitten tuli, että 16-vuotias. Mä en tiedä mikä toi 8 on. Jollain tavalla se liittyy tähän ja siis joku juttu siinä on. Mutta en tiedä vielä. Mutta siis kuulostellaan. Ja siis tässä voi mennä hetki, kun mä keskityn. Olen vähän ruosteessa. Mä näen pyörän sekä mopon. Teemu ajaa pyörää. Okei. Hänen kaveri ajaa tässä vieressä sitä mopoa. Näkyy semmonen ylämäki. Ja täältä vastaan tulee kuorma-auto. Ja tässä tien reunassa on irtohiekkaa tai kiveä siis. Joo. Ollaan hoidossa mun tytön pupu ja hän nyt sit saa jonkun slagikohtauksen. No ei siis hengessä on, mutta siis hän on vähän blondi. Hyppäsin aiheesta. Mun mielestä Teemu ajaa tässä edellä ja tää mopopoika kaveri on tässä takana. Kun mä näkisin, että tässä on irtokiveä, että tää on myös yksi osasyy. Että Teemu niinku kaatuu sen pyörän kanssa, mut sit mun mielestä tällä kuorma-autokuskilla on joku sairaskohtaus. Joo. Teemu on kaatunut sen pyörän kanssa ja tää kuorma-autokuski, jolla on sairaskohtaus, niin tää kuorma-auto tulee sitä alamäkeä ja tulee sinne tavallaan vastaan tulijoiden puolelle ja törmää Teemuun. Mutta tää poika, mikä on mopolla liikenteessä, niin se kerkee väistää sinne sivulle. Syvä hiljaisuus. Anteeksi, mä juumitan, mä oon ihan väsynyt. Tää kuorma-autokuski on jäänyt henkiin. Teemu on menehtynyt. Hänellä on vaaleat hiukset. Ei otsatukkaan, mutta tällainen
keskeljakaus ja sitten vähän sillain pidemmät, mutta ei pitkät, mutta siis vähän tuohon niinku korvan yläpuolelle. Mustat farkut. Tummasininen teepaita. Farkkutakki. Ei tummansininen, mutta semmoinen vaaleansininen. Tää pyörä on jopo. Sellainen jännä vihreä. Teemulla on sellaiset sirkonia korvisnapit kummaskin korvassa. Siis, no joo. Noin. Ei vanssit. Mitkä vitsi ne on? Oikeesti mä en muista. Converset. Converset jalassa. Valkoiset. Tulihan se sieltä. Kiitos. Mä kerron tässä äkkiä. Just kävin ystävän luon kylässä ja hän kertoi just, että en muista naisen nimeä, mutta hän tekee myös videoita YouTubeen ja hän oli kertonut jotain, että hän kävi jossain sairaalassa ja sitten hän ei muistanutkaan enää sen sairaalan nimeä ja sitten hän pyysi niinku oppailta tai ylhäältä, että mikä se on se sairaalan nimi ja sitten se tuli niinku hetkessä, että töölö. Tää oli vähän sama juttu. Nyt se tapahtui mulle ja jees, kiitos. Yläkertaan. Teemulla. Okei, nyt se selvisi se 8. Teemulla on 6 sekä 8-vuotiaat sisarukset. Isä ja äiti. Heidän perheessä on kultainen noutaja. Valkoinen omakotitalo, tiilitalo. Pihassa punainen henkilöauto sekä musta maasturi. Teemu sanoo, että ei huolta. Kaikki on hyvin. Kaikki kävi äkkiä. En kerennyt tuntea kipua. Sieluni poistui fyysisestä tästä ulkokuoresta ennen jo, kun tää kuorma-auto on törmännyt häneen. Rakastan teitä. Näin oli tarkoitettu, tämä oli sielun sopimuksessa, vaikka te ette tällä hetkellä sitä usko ja teidän on vaikea sitä ymmärtää. Ja te mietitte, että miksi näin aikaisin hänen lähtö tuli. Sieluni oli niin kuin, siis mä käyn ihan hitaalla. Eli sieluni oli valinnut tämän elämän ja näin, että tässä käy niin kuin näin ja että on niin kuin, että hän elää 16-vuotiaaksi asti. Mutta samalla mä kuulen, että hän inkarnoituu, eli hänen sielu tulee uudelleen 3-5 vuotta tämän kuoleman jälkeen hän niin kuin tulee uudelleen tähän maapallolle, meidän tänne.
Mä näen, kun hän on siinä teidän kotipihan edessä ja pomputtelee ja heittelee koreja. Koripalloa sillä diaan. Mun mielestä itestä on tosi lohdullista se, että kuinka paljon ja siis sillain niinku, että kuinka paljon nämä edesmenneet on meidän lähellä ja käy meitä niinku tavallaan katsomassa. Se tekee vaan niin onnelliseksi. Vaikka surullista on se, että sä et voi enää soittaa, etkä niinku sillain nähdä. Itse on ainakin sanonut, että en halua nähdä. Näen niinku tavallaan kuvina, mutta siis en halua nähdä itse edesmenneitä siis sillain niinku tyyliin vaikka, että mun isä tai äiti seisoisi mun edessä silleen, että mä näen ne niinku silleen sen näköisenä, mitä he oli eläissään. Eläessä. Suomen kieli again. Enkä osaa kyllä englantiakaan lausua. Mä näen jonkun naisen. Tän nimi on Liisa. Kiharat hiukset olkapäille. Ei otsatukkaa. Vaaleet hiukset. Punainen jakku tai blazeri. Musta polviin asti oleva hame. Mustat korkokengät. Musta Gessin semmonen aika iso, ei enää niinku käsilaukku, mutta semmonen isompi laukku. Hänellä on mustat aurinkolasit täällä ylhäällä niinku tänne näin nostettuna. Valkoinen mersu. Mä näen Liisan kaulas avainnauhan, missä on siinä on työavain ja sitten se kortti, missä on hänen kuva ja nimi. Mä näen, kun hän on työpaikalla, mutta hän käy niinku siellä naisten vessassa. Hän pitelee mahasta kiinni. Hänellä on sellainen niinku huono olo. Mut ei oksenna, mut niinku vähän semmonen niinku joku kramppi mahassa. Hän sattuu tosi kovaa mahaan. Mä näen, että hän on niinku silleen kaksinkerroin. Okei. Tuli tieto, että haimasyöpä. Ikä 35. Tuli sana Rauma. Pori-Rauma-akselilla. Avomiehelle tai miehelle.
rakastan sinua. Tiesimme, että näin käy. Et olisi voinut auttaa, etkä parantaa. Meillä oli kuitenkin hyvä elämä yhdessä. Taas tulee, että rakastan sinua. Mulle näytetään, että hänen arkun päällä on ollut valkoisia ruusuja tosi paljon. Tälle miehelle, että hän näki siellä siunaustilaisuudessa, kun oot ollut jättämässä hyvästä ja jätit punaisen ruusun ja sit sä oot koskettanut sitä arkun kantta. Sanoo, että hän on äitinsä kanssa henkimaailmassa. Käskee pitää, että pidä huoli isästäni. Jatka elämää, nauti siitä. Aika menee niin äkkiä. Tiedän, että olet tosi surullinen ja sä ikävöit, mut koita silti niin jatkaa elämää. Sitten silleen, annan sinulle luvan ja iskee silmää. Ihana huumori. Joo. Ei muita. Tällä kertaa jatketaan ensi videolla. Kiitos kun katsoit ja hyvää alkavaa syksyä kaikille. Moikka!